Tervetuloa uuden videon pariin. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa perehdytään BMWn suorasuihkusysteemiin, eli mehän käytetään meidän moottorissa Direct Injection systeemiä. Ja nyt mä katson tällä hetkellä, että miten mä saan mun moottori nollakohtaan. Meidän pitää katsoa pumppujen ajoitus, eli korkeapainepumppujen ajoitus. Että milloin siellä onko, tuossahan korkeapainepumpulle, eli tuolla korkeapainejärjestelmällä, sille ei ole sähköistä pumppua, tai on siinä siirtopumppu sähköinen, mutta se ihan mikä tekee paineen, se on nokka-akselissa meillä siinä päällä. Mä itse asiassa kohta näytän tuolta paremmin mikä se on, mutta nyt mä katson, että miten tämä saadaan moottori nollakohtaan, että päästään tekemään se mittaus. Me joudutaan ottaa ensimmäistä kertaa tästä moottorista venttiilikopa pois. Nyt tässä jos olisi käynyt joku semmonen tilanne, että meitä olisi huijattu, niin siellähän voi olla, että sieltä uupuu vaikka jotakin sieltä moottorisältä. Toivotaan, että sieltä ei uupu mitään. Tai että se on B58 sisältö. No se ei voi kyllä olla. Ruuakko tuon ja tuon Selvä. Tää vaihtaa työkamppeja. Muistakaa verkkokaupassa, tukekaa meitä. Tämmösiä huppareita. Tämmösiä pipoja. Ei oo tämmösiä housuja. Kato, kyllä jos olisin pikkupoika, niin kyllä äiti huutaisi. Mä menen ensin sanoa sulle, kun juoksit tonne yläkertaan, niin lähti niin nopea kengät jalasta, että... Ei voinut olla jalassa. Nyt mä vaihan työkamppeja. Hyvä. Mulla on teille mahtavia uutisia ja hyvä tarjous. Elikkä Kärkkäisellä Timco työkaluvaunut koodilla Mika 10 pinnaa alennusta kaikista. Tässä on esimerkiksi tämmönen Timco Elite työkalupakki, hinta 649. Sitten saa 10 pinnaa alennusta koodilla Mika. Elikkä nyt on oikea aika, jos teidän pitää päivittää autotalliin tai johonkin työkalut. Niin tää on tosiaan tosi edullinen vaunu. Meillä on ollut tämä käytössä siitä asti, kun tämä talli tuli, eli yli 3 vuotta. Täällä on löytyy 3 kokoiset räikät, kuusiokolot, listaräikät. Yksi on käytössä tällä hetkellä, niin siksi uupuu täältä. On kaikki kuusiokolot, systeemit, normilistat. Löytyy sitten räikkähän kuusiokolot ja torksit. Sitten löytyy ruimeisselit. Muutama on mennyt hukkaan tässä vuosien varrella. Pihdit, vasarat ja pitkät kuusiokolokat ja torksit. Eikö itse asiassa on vaan torksit ja vähän jakaria. Sitten on tyhjää tilaa täällä. Ja se mikä tässä on parasta, niin oikeasti näin hyvälaatuinen tämmöisellä rosteripäällä oleva työkaluvaunu ilman työkaluja maksaa normaalisti enemmän. Eli tässä saa oikeasti hyvät työkalut ja hyvän pakin erittäin kilpailukykyiseen hintaan. Käyttäkää sitä koodia Mika ja Kärkkäisen verkkokauppaa. Tää on itse asiassa semmonen homma, että mitä enemmän sitä aina käytetään näitä kaikkia koodeja, niin se jeesaa myös meitä. Eli muistakaa se. Ja sehän on hyvä, että te saatte tästä alennusta. Eli 10 pinnaa koodilla Mika, Kärkkäinen verkkokauppa. Ai että heti M50 tulee mieleen. Tämä näyttää niin kuin me ajoitettaisiin Nokia, mutta ei ajoiteta. Elikkä S5-moottori, kun on tämmönen, niin tästähän ei ole oikeasti... Mitä mä sanoin? S5-moottori. S5-8-moottori, no melkein sama S5. Tässä on tosiaan nämä meidän korkeapainepumput. Korkeapainepumppuhan toimii sillain, että tästä se painaa tuo nokka-akselissa oleva kohta, painaa tuonne päin ja se samalla tekee paineen sitten täällä sisällä ja me saadaan se tarpeeksi korkea paine sitten ihan noille suuttimille. Ja jos joku on miettinyt, että minkä näköistä on korkeapainesuuttimet, ne on tämän näköistä. Eli nämä painuu suoraan sylinterin sisälle. Ne äsken otettiin pois tuolta. Näissä on itse asiassa varmaan joku tuommoinen tiivistysrengas. Sitten kun nämä laitetaan paikalle, niin nämä kannattaa varmaan putsata. Täällä on vähän möyhyä. Mutta ne on tosiaan tämän näköiset nämä suuttimet. Ja nämä pysyy meillä ihan vakioina, eli nämä ei tule muuttua mihinkään. Mutta sehän tarkoittaa myös sitä, että me ei pystytä aivan kaikkia tehua näiden kautta saamaan, jonka takia me käytetään näitä immuusaria-suuttimia lisäksi. Mutta nyt, että me saadaan tehtyä oikein ja pystytään käyttämään moottoriohjauksella suorasuihkua, niin meidän pitää mitata tämän moottorin pumpun, että milloin se pumppaa sitä. Eli meidän pitää saada tietoon tilavuus, että paljonko sinne tulee polttoainetta, niin me tiedetään sitten sen puolesta kertoa sille moottoriohjaukselle, että miten se toimii. Mä en ihan täysin ole tähän itse tiedä tähän juttuun, mutta onneksi Finger Motorsilta on tullut meille selvät ohjeet, miten meidän pitää tehdä, niin me tehdään vaan ohjeiden mukaan ja sillä me saadaan tarpeeksi oikeat tiedot tänne. Meillä on molempiin pumppuihin laitettu, koska ne on eri syklillä, niin laitettu heittokellot ja täällä keulassa meillä on tämmönen. Niin tästä me nyt nähdään sitten, että paljonko meidän pitää sen tietyn asteen määrää välein sitten laittaa tuo lukema, että paljonko tuo pumppu liikkuu ylös ja alas. Niin nyt aloitetaan tekemään sitä. Otetaan Jokke läppäri ja rupeat tekemään kirjanpitoa. Kyllä vain. Laitetaan timeläpsiä päälle. Niin.
oikein tarkasti kun kahtoo, niin GT-räikkä rupeaa näkyy tältä puolelta pikkuhiljaa. Ollaan nyt tunti pyöritelty sitä tuossa. Ja me ollaan saatu nokkaa pyöritettyä 180 astetta toiselle pumpulle. Koska konettahan pitää pyörähyttää 2 kierrosta, että se nokka pyörähtää 1 kierroksen. Niin siinä on oikeasti melkoinen pyörittäminen. Mutta tämä pääperiaate tuli tässä selväksi, niin seuraavana me tehdään se loppuosa siitä, että me saadaan molemmista pumpuista, koska ne pyörii tosiaan ajoitukset eri aikaa. Kato kuka meille saapui tänne. Antti, Icope Division. Kato mitä meillä on täällä. Ai että mä oon niin tyytyväinen. Tässä pillet kalikkaa. Ja nää on itse asiassa pulverin maalannut, Antti maalasi nämä. Elikkä nyt me saadaan meidän etujarru paikalle, eli nämä on nyt tehty justi oikeanlaisiksi meille. Ja sitten nämä on hienot. Nyt saadaan PC Racingi meillä kuule niin makiasti kiinni näillä. Elikkä tää on tehty tiukaksi tänne, näin. Me saadaan kato yhdellä pultilla vaan tuolta kiinni se. Ja sitten tää kiinni, niin tuosta kirrataan, niin me saadaan kiinni. Eli hienoa pillet palikkaa. Aina vähän erikoista, kun me tehdään tällä sillä niin kuin polvia vasten veistämällä. Sitten Antti tulee, niin se tuo meille tämmöisiä hienoja pillettikalikkoja. Mutta on makia ja kevyt ja hieno. Etujarrut saadaan nyt kasattua ja saadaan nuot PC Racing lisäsäiliöt laitettua kiinni. Sitten Car Vertical koodilla Motorsport 20 pinnaa alennusta. Täällä on kuule tämmönen 700-sarjalainen BMW. Tämmösenhän mä olisin halunnut, mutta onneksi mulla ei ole tämmöisiin autoihin edes rahaa. Mutta tässä on tosiaan tämmönen uuskoppanen 700-sarjalainen BMW. Ja 750 ajettu hyvin kovasti läjään tämä auto. Ja simsalabim, täällä se on korjattu. Elikkä tässäkin on justi itse asiassa tuli vastaan muuten tuolla yksi semmonen TikTokki, missä oli kaas ollut jotakin hämminkiä. En muista, että oliko sitä kolaroitu vai mitä oli. Mutta kannattaa oikeasti tarkistaa se auton historia. Jos olette ostamassa sitä autoa, niin ei käy tämmöisiä ylläripylläreitä. Tämmöissäkin autossa on niin paljon kaikkia sähköjuttuja, jos on tuolla lailla rutattu se auto, niin sieltä voi oikeasti löytyä näitä piileviä vikoja. Mutta koodilla Motorsport tai sitten meidän videon lisätiedoissa on linkki Car Verticaliin, niin se aktivoi teidän sen 20 pinnaa käyttöön. Niin käyttäkää sitä koodia. Täällä on meillä tämmönen flekti. Ja tästä flektistä sen verran, että nythän meillä on kotelointi. Ja tää flekti, mitä me käytetään, niin tää on PVM-ohoitettu. Oho, nyt mä nostin sen pois tuolta. Niin, tämähän on tosiaan PVM-ohoitettu samanlainen kuin meillä on tuossa E91, eli Femarin alkuperäinen flekti. Tuollehan on sitten semmonen kotelo tehty nyt. Näin. Tämmönen tuli siihen, niin tää nyt sopii justiin tähän. Ja se mikä tässä on hienoa, niin me ei tarvitse muokata tätä flektiä mitenkään. Antti teki tänne vielä oikeat tämmöiset, kato hahalot mihin se menee. Ja noin. Ja sitten täällä ylhäällä on tämä. Niin sitten tämä laitetaan tuonne. Noin. Ja sitten se menee tuonne alas. Ja sitten se jää sinne paikalle. Jos mulla ei olisi varpaat välissä. Näin. Sitten me tehdään tänne vaan semmonen varmistus, että se pysyy hyvin kiinni. Mutta nyt on makia. Eikö hyvä? Se on semmonen. Se pitää vaan laittaa paikalle. Itse asiassa tuossa Tevi-systeemi kerkesi tehdä meille jo semmoisen yhden hienon osan. Kerettiinkö me esitellä? En varmaan sitä on jotakin sanottu. Ehkä. No jos ei oo, niin käydäänpä tämä vielä läpi tästä. Elikkä tämähän on tosiaan, niin Tevi-systeemi pokkas tämän pellin. Jokke oli hyvin suunnitellut tämän, niin sehän oli helppo katosta tehdä. Mutta nyt meillä jää kaikki tuonne suojaa alle sitten hyvin. Tähän tullaan katsoa, että laitetaanko tähän jotakin hienoa juttua päälle. Pulveri varmaan päälle ja ehkä jotakin grippiteippiä. Jos ei sanottu, mä ehkä muistelen, että me ollaan puhuttu, mutta tämä tulee meillä olen täällä ja joku olikin laittanut hyvää YouTube-kommentti, että pitää katsoa, että tämä seinämä on tarpeeksi pitkä, ettei käy semmoista, kun polkaisee näin. Ja sitten jos luiskahtaa jalaka, että se jää tuonne väliin, niin tää pitää meillä tuoda tarpeeksi pitkälle sitä tuo. Semmoinen. Se on ihan hyvä validi pointti. Niin ehkä jopa jatketaan tätä, mutta katsotaan se sitten. Mutta nyt on asiallinen tää ja kaikki jää tuonne alle piiloon, niin tulee hyvä. Jees. Nyt jatketaan pumppujen mittausta. Ilta on pitkällä. Tää oli semmonen ei niin paljon tuottava työ, mutta homma on valmis. Elikkä nyt me saadaan repiä tämä pois. Se oli pikaliimalla kiinni. Tämmönen oli tää pyöritystyökalu. Mähän on tähän moottoriin tilannut jo nimenomaan näitä jousia varten, mitkä täällä oli. Kun tässä on tää Valvetroniikki, joka säätää tuota nostoa, niin mähän on tilannut siis
tänne sellaiset työkalut, millä mä saan nää jouset pois. Ja sitten mulla on samoin myös kaikki ajoitustyökalut, mitä tähän moottoriin tarvii, niin mä oon ne tilannut. Kaukaa viisas. Mutta nyt saatiin tuo tehtyä, niin meillä on tarvittava dataa, mitä meidän piti toimittaa, niin nyt otettu tästä. Nyt yksi, mikä me vielä tehdään. Tämä Valvetronikki me lukitaan, niin nyt mun pitäisi ottaa 6-jakolla avaa ja testata kumpaan suuntaan tämä pitää pyörittää, että meillä on maksiminosto täällä, niin sen voisi tehdä itse asiassa nyt, ennen kuin tuon kasaan. Nyt pitäisi joku kahtua tästä, että kumpaan suuntaan tämä, milloin on enemmän nostoa ja milloin on vähemmän nostoa. Mä vähän pyöritän tätä niin kahtakaupasta. Nythän siellä ei ole nostua ollenkaan. Mä kahtoin tuolla, kato, tuolla tämä kääntyy niinku poispäin tuosta keinusta. Elikkä nyt kun mä kirraa sisäänpäin, niin nyt meillä rupeaa tulemaan nousu. Tuolta kääntyy tuo. Kato, voisi tulla venttiilinen nosto. Tuleeko vielä lisää koko ajan? Joo, eli mitä enemmän kirrataan, niin sitä enemmän on nosto. Eli kiinni päittämä. Maksi kiinni ja lukko. Niin. Tämä pitää kyllä todellakin lukita, että mä oikein huomaan, että mä... Siinä olisi mielivaltaisesti säätyvää pakonokka, jos se tätä luki. Niin olisi. Mutta tää on kyllä imunokka. Imunokkahan se olikin. Aleksia se sanoo tuossa Sitähän sä tarkoititkin. Sitä mä tarkoitinkin. No mutta pieni virhe, kun lauhuttimista puhutaan ja kaikkia muuta. Yhden nokka-akselin kärsii väärin heittää. Nyt on nostua. Nyt on nostoa. Se on valmis, se tietää. Tuokin tieto tuli nyt valmiiksi. Eli nyt saadaan seuraavana kasata meidän tarvittavat osat takaisin paikalle, mitkä sieltä on purettu. Kyllä. Jaha, mikä on meisinki? Meisinki on hyvä. Ei oo mikään tehdä 4 mieheen tämmösiä puskurin kiinni keräytöjä. Ei vissi, ei vissi. Kokeilepa vähän toi. Tää on vähän tuolla. Pysyykö se siinä? Joo. Mietänpä. Nyt palaa nosturi. No niin, hyvä. Nyt katsotaan jikiä. Täällä on yksi jiki vielä. Pitää tulla 5 vielä. Sano sanoa kyllä. Nyt se pitää tuosta. Pitää tuonne päin. Tuohon tuli ihan hyvä R, mutta oliko täällä tarkoitus olla suora? Okei. Molemmat. Just. Alkaa täältäkin päästä lämpenä. Tänne jää. Täältä kappille. Mihin? Kappille. Hyvä ei. Vainio. Mä urakoitsin. Joo, mä oon sen 53 mä oon siihen laittanut jo sen varojen kanssa sen. Mutta tämä menee vähän pitemmälle. Jääkö Vaikka vähän- 55. Aika vähän lyhyt. Siihen ei tuu sitä pystytankoa. Ei tuu. Tuota, Mä voin kertoa sen verran, että tää on 105 ja lietelinjaa. Semmoista tehdään kartanilenkkiä. eli tässä on nyt osa KK-moduuleja nyt tässä autossa tulossa. Sen verran, että me nyt mitotaan meidän kardaani. Tai itse asiassa mä oon kardaanin mittonut jo, mutta niin kuin varmaan tiedätte, meille tulee tuo Samsonaksen RS90. Mä Jukkalta sain mittoja tuohon, niin mä pystyn mitottaa sen kardaanin nyt justiin oikean mittaiseksi ja me pystytään katsomaan kardaanilenkeille oikeat kohdat sitten. Eli tuo laippa, mikä tuolla on, siitä otetaan 115 milliä tänne päin. Ja sitten sen 115 millin jälkeen, niin 115 millin jälkeen meillä tulee tämmönen. Eli lisätään vielä tuohon, eli siihen lisätään 5 senttiä. 5 senttiä vielä siihen. 165 milliä. Tuosta levystä mitä? Niin siihen tulee meidän ristikko. Okei. No niin, katsotaanpa se.
Miksi tämä on näin? Niin, te olette tehnyt niitä puskurin kautta. Elikkä 150, mikä se oli? 165. Sopivasti siinä. Sehän on just sopivasti vaihekköpin kohdalla. Niin. Mutta tuohan niinkö, onko tuo maksimi vai? No, että tästä me päästään, nyt tulee niinkö vielä 150 milliä. Ai siitä tulee, joo justiin. No sitten Tää on lyhimmillään tämän verran tää kartaan. Elikkä tuossa. Joo. Eli se on maksimi. Elikkä me saadaan tehdä se tähän laitaan. Joo. Se tulee käytännössä tuo. Kyllä. Ja säännöissä on sillä lailla, että jos tämän tekee putkesta, niin sen saa tehdä 1,6 milliä vahvasta ja 22 milliä leviä. Tää on vähän vahvempaa, mutta tää on tosiaan niin 22 milliä leviä, eli tää on sääntöjen mukaan. Jos se tehdään erillisestä, eli semmonen pultettava osio, eli tuolla olisi lattarauta näin ja lattarauta päällä, niin se pitäisi olla 50 milliä leviä ja 6 milliä vahava. Ja jokainen, joka on joskus semmoista lattarautaa pitänyt käydä, niin tietää, että se on tosi painava, eli se ei ole hyvä juttu se. Niin sen takia päädyttiin tähän ratkaisuun. Ja nämä sopii tänne hyvin. Mulla on tuolla vielä pojille kartaanin pätkä, joka me voidaan nostaa tähän, niin me saadaan varmasti katsottua se sitten oikeaan kohtaan keskelle. Voidaan me vetää tuohon joku luoversi kiinni tuolta niin päästä päähän. Eikö se tuu suoraan siihen? No tästä laittaa, mulla on tuolla se, mikä sopii suoraan tuohon. Saadaanko me niinkö se molempiin päin kiinni? Se nostetaan vaan tähän keskelle sitten suurin piirtein oikein kohtaan. Niin joo, mutta kun meidän pitää noita sitten ujutella sinne aina, niin sehän on selvä, mutta meillä saa joku. Niin suora vaan. Voi laittaa, ei ole mulle väliä. Joo. Tehdään se olisi viksulla. Siis tää sääntö on kyllä niinkö ihan... Idiootti. Ei tällä on niinkö... Aivan peliä. Ja sitten kiinni tuo voi justiin niinkö varmaan laittaa Sä voit kutosen millisellä puolella. pellillä ja popniiteillä. Niin. Siis tää on ihan tyhmä tää sääntö, mutta kyllähän me oikeesti halutaan tää sillä, että tästä on apua, jos jotakin tapahtuu. Tekee aika rummaa jälkeen, kun se menee poikki, Niin. jos sillä ei mitään ole. Mikallahan kokemusta siitä. Niin jo. Sitä mä mietin, että täältä kun se tuuaan, niin mitenhän se kannattaisi tehdä se. Tuohon. Että kannattaisiko tänne esimerkiksi laittaa näin levy ja sitten tähän tehdä kaaslevy, että se pultataan niin tästä näinkin. Niin ei tarvitse tänne mitään karakkoja tehdä. Eli tuo saisi semmonen levy, kato, sehän pitää tulla suurin piirtein tuon verran alas. Sehän pitää olla jossain tuossa. Jos tähän hitsaisi, kato semmosen lataan näin ja tähän hitsaisi lataa näinkin. Niin ja pulttaisi kahdella pultilla siihenkin. Niin, Läpi tuosta pultti. ja tuosta pulteillakin. Joo. Tuossa pöydällä on lataanpätkä. Kahtoko kuin pahaa tai paksua se oli niinku, tai leviää. Tämähän on justiin hyvä. Tätähän me pystytään käyttämään siihen. Mutta entä jos se olisi... Sitä on vain liian vähän. Olisiko meillä kulumarauta, kato tähän näin, niin sitten sen pystyisi pulttaamaan ylöspäin kiinni. Tuon mä saan lyödä poikki. Mitä me nyt tehdään? Että mun ei tarvi kaikkia liittimiä tilata uusia, eikä hommata. Niin me pystytään tilaamaan osaan näistä liittimistä niin pinnit erikseen, niin me pystytään ehkä käyttämään tiettyjä liittimiä. Siksi otetaan vakiojohtosarjasta näitä liittimiä irti, niin kaivetaan näitä. Eli jouduttiin ihan välikatolla käymään. Esimerkiksi tässä meillä on etuvalojen liitin. Ja tämä nyt mietitään, että tehdäänkö tähän erillinen liitin vai miten tehdään. Mutta katsotaan nyt kuitenkin, että meillä on sellainen mahdollisuus, jos ei me esimerkiksi saa jostain uutta liitintä, niin me pystytään sitten sen jälkeen niin käyttämään näitä liittimiä. Tämä on vähän sellainen varajuttu. Sä voi lopettaa nyt, kun mä tulin kumoon. Käytetään paikalle tätä. Ei vain, no nyt laitat mikin. Nyt laitat, kun sä oot... Ei nyt ei mikitetä. Kyllä miki, pistä se tuohon. No niin. Se piottaa tois. Nyt ei kestä nää Ville hommit. Joko on tarpeeksi alla? No. No niin, käytetäänpä sitä paikalla. Oho, kato. Siinä oli oikea järjestys. Tämä piti olla yläpuolella. Ai sekä piti olla yläpuolella? Joo. Näin. Miten? Näin. Eikö laita molemmat päät sinne ylös? Molemmat päät ylös. Niin. Otetaanko lasit pois? Ota lasit. Näin. Nyt näyttää hyvältä. No niin. Sehän on lyhyt. Ei oo. Se on justi. Ei siihen kestä sitä kovin sulla pykälää. Ei siihen tehdä pykää. Se hitsataan siihen kiinni. No se hyvä. Etteikö oo? On se. Lyönkö siihen Ai heppi. Meillä sitä saa koneekki. No niin, otapa maski. Anna maakaapeli. Muokaapeli. Ei, Ei nyt. ei missään olosuhteessa. Tuolla on vähän maalia tuolla. Ota
Laita semmoisen lähimpään kohtaan siihen vaikka, että niitä. Pysykö siinä vähän? Joo. Laita tuolta yläkulmasta tuolta. Pysyykö se? Ei kukaan pysy. Pysy. Nyt se pitäisi tehdä reikä tuohon. Reikä. Niin. Pohjassa reikä, eikä. Miten siihen reijään saa? Se ei pitää poraa. Porakone. Poraa. Tarvitaan pora Ja poran. ja poraan terä. Lasketaanko niin paljon alaspäin ja Joo. porataan ylhäältä päin, niin se saa hyvää kokoinen teräkin. Joo, ja sitten niin, Keskelle. oliko se 12 ne se? Mä menen tänne sisään. Tää on siirrytty tähän vaiheeseen. Onko se kato niinkin tässä suunnassakin? No minä sitä justiin siinä niin. No niin, ja nyt on mikrofoni. Siinä on. Älä mene hakemaan sitä. Siihen teräytät. Onko keskellä? No on se niin paljon kesken. Oho, karkas. Ei, nyt ei oo kyllä samaa kohtaa. Ei oo. Tämä ei oo kyllä paras mahdollinen. Se on kesäterässä. Hei, valokuvaaja. Vaihdanpa tuo terävämpää. Vaikka pykälää pieni. Tästä erottaa. Sitten niin. Nytkö saa irrottaa? Eikö tullut hyvää? Tupiako ole? Juhu. Toinen puoli on vielä tekemättä, mutta meillä loppu materia. Sanoitko, että ei tullut hyvää? Ei, sanoin, että tuli hyvä. Kato ne. Että eikö tullut hyvää? Mitä te teitte? Te teitte reijät tonne ja teitte johot. Ja katkaistiin johot väärästä paikasta. Niinkö? Tai minä katkasin. Se olisi kato halunnut, että käytetään ne näiden piuhojen liitoskohtaan asti ne, tiedätkö? Siellä missä nämä takaväleen piuhat yhdistyy, niin sinne asti olisi käytetty. Sä katkasit vähän tänne. Mä katkasin vähän tänne päin. Tuolla näkyy tommonen töpö. Niin, siihen asti kun nämä kaksi taloa yhdistyy. Niin. No ei se niin justi. Ja Ei johtua se löytyy. kato. Löytyy. Joo. Tää seuraavaksi. Mä en tiedä, kyllä me lähdetään kotiin. Vai lähdetäänkö? Onko se näin? Se on jo 9 kohta kello. Kyllä lähdetään. Laitetaan varmaan täältä sitten jossakin vaiheessa ainakin niin nippusitteillä kiinnittymään. Tuohon ja tuo. Eiks vaan? Uskokko näin? Kyllä mä näin uskoisin. Sehän vielä pysyy siinä hyvin, mutta se voi kokea kovia tämä takapukkuri jossakin tuossa. Kyllä siihen sitten porataan, kun se on isketty seinään. Kyllä. Ei vielä. Täällä on useita reikä, se palaa siinä laitetaan kiinni. Ei se voi olla. Onko se siinä? On se siinä. Päätetään tältä päivää tämä. Mika taisi mennä vähän tuohon johtosarjojen ihmettelyyn ja tuohon. Josta ei paljon näkynyt. Ei se. Ensi viikolla kun tämä lähtee sinne, niin kai ne liittimiä sun muita tuossa nyt selvittelee. Semmoista. Me tehtiin Villen kanssa tosiaan tämä ja teitä laitatte noilla valot kiinni. Joo, ja etujarrut on laitettu paikalle, eturattaat on paikoillaan. Ne on kans siellä. Katsottiin, että ne pääsee kääntyilemään ja Kyllä. auraukset on suunnilleen sillä, että se liikkuu eteenpäin ja taaksepäin. Ja... Ootappa Viljami hetki. Ei meteliä. Nyt ei me tee. Ja mitä muuta? Ei, kylläkään ne siinä pojat tekee kartanilenkkejä. Niin, pojat tekee kartaanilenkkejä ja metelöhtiä tuolla, kun yritetään kuvata jotakin. Ja Mika laittoi tänne kaikki paikalle, että se pääsi kokeilemaan tuota nui ja tuota nui. Että ei jalka tee sinne taakse. Sillä lailla fiksusti ja hienosti. Ja Mä rupeaa näyttää aika muuta? valmiilta. Maali sitä uupuu. maali siitä puuttuu. Tai vähän johtaa. Tää sä kahtot siellä. Eikö me lopetellaan videot? Mä oon Teijon kyvillä, mun pitää mennä kanssa. Onko sä mun kyyvillä? Oi. Miten muuten, kun ilma kun se lauhtuu, niin
Onko se nyt sitten oikea nimitys sille? On se. Älä rupia vänkää sitäkin ja tuo on laulu. No mitä sitten kun se kesällä lauhtuu, niin kuumenneeko se vai jäähtyykö se? Mikä? Sanoppa sinä. Kesällä jos ilma lauhtuu, niin kuumenneeko se vai niin kylmenneekö? Lauhtuu. Niin. Siis kylmenee. No Miten se nyt eikö se- nytkö se lauhtuu, niin kylmeneekö se nytkin? Eikö se lämpene? Miten? Kääntyykö sinä nollan kohdalla toisinpäin? Kyllä. Jaa. On se. Se on tuon Kalajoen murre. Kertokaapa viisaammat kommenteissa, että miten Mitä päin. se sitten tekee? Jos nyt lauhtuu keli, niin mitä se tekee? No se lämpenee. Ei se kesällä lauhu. Kesällä se kylmenee. Niin sielläkin sitä ei voi käyttää No kesällä. ei. Voi tietää. Ei voi. Ei välttämättä voi. No niin, päätetään tällä tavalla.